Mut joo, lähinnä tässä nyt testaillaan näitä kuvausjuttuja sun muita, miten ääni kuuluu ja miltä tuo kuva näyttää. Mulla ei hirveen tuoretta oo tuo GoPro-kalusto enää, niin olisinkohan mä hommannut tän kameran joskus 2012. Mutta ja ainakin joissain kuvauksissa hirveän hyvä kuvanlaatu on ollut, niin en raskis silleen vielä heittää ihan pois, että jos kokeilis tällä vähän kuvailla näitä juttuja, niin pääsis niin sanotusti vanhalla kalustolla alkuun tässä kuvaushommassa. Mut eihän nuo toki hirveän kalliita nuo kamerat oo, mut silti kyllä on komea karho siihen tulee. Ykkösniitto. Tässähän olisi melkein puintivalmista apilaa paikoin ollut. Ja juurheinää jo aika paljon. Nää tosta jonkinlaista syötävää jollekin joutoelukalle varmaan tulee. On hyvä. Viikon tässä kun jaksaa vielä rypistää, niin rupees olee sadonkorjuuhommat aika lailla niinku paketissa, mutta vielä olisi jonkun verran niittämistä ja tietysti puintejakin on vielä itellä jonkun verran tekemättä. Jos nyt pienistä määristä puhutaan, niin puhutaan ihan muutamista hehtaareista. Ei mitenkään isot puintihommat olis vielä. Tehtävähän ne olis. Kauraa. Joo. On tää kyllä komeita tää tämmönen niittämätön heinä vielä tälleen syyskuussa. Niin ai että. Rökkälee. Kunnon jöötiä. Ei tarvi ainakaan terveisiä ajella, kun pistää nurit. Joo, lähinnä tän videon tarkoitus oli testailla näitä kuvausjuttuja. Vähän tässä testailla tätä höpöttämistä tähän samalla, kun se on vähän semmonen sisäpiirin vitsi ollut toi tupetushomma, että jossain vaiheessa olisi kuitenkin tehtävä tämmönen höpöttelyvideo, niin tehdään se nyt tähän. Testataan vähän kameroita ja höpötellään joutavia ja katsotaan sitä mitä sitten jatkossa tulee vai tuleeko mitään, mutta tää on kyllä hirveän mielenkiintoinen juttu tää tämmönen kone kautta maatalousalan tupettaminen. Tästä aiheesta voisin kyllä puhua joskus lisääkin, mutta katsellaan, mutta ei mitään, eiköhän tässä nyt on mulle materiaalia ihan riittävästi, niin mä pääsen vähän sitten tietokoneella katsomaan, että onnistuko tää millään tavalla, että tuleeko tää ikinä jakoonkaan, mutta jos tää tulee, niin ei mitään. Katsellaan taas.